Maija, olen 30-vuotias. Asun Helsingistä. Muutin Suomeen 3 vuotta sitten ja tällä hetkellä opiskelen suomen kieltä. Olen opiskellut Irakissa tietokonetekniikkaa ja työskennellyt asiakaspalvelussa. Olen aina ollut kiinnostunut tietotekniikasta ja siksi haluan hakea tähän koulutukseen. Uskon, että tämä koulutus antaa minulle hyviä taitoja ja mahdollisuuksia työelämään Suomessa. Pidän usein asioiden oppimisesta ja olen motivoitunut kehittämään itseni. Olen myös sosiaalinen ja teen mielelläni ryhmätöitä. Tulevaisuudessa toivon, että voin työskennellä IT-alalla ja hoidonta sekä että kielitaitojani ja uusia teknisiä taitojani. Kiitos paljon.